Tervetuloa, Kikka. Tämä oli sun tämä vanhaa kamaa, mitä sä veivasit. Oikein niin taas täytyy näitä. Eli tämä oli sitä hommaa, millä sä löit itse asiassa läpi, että siellä kyllä oli aika rohkeat tekstit ja aika suoraan niin ilmasti, että mistä on kyse, että se oli niin kuin... Tartu hilpeästi hanuriin ja kaikki tällaisia. No sinne päin, mutta hauskalla supisuomalaisella tavalla. Sä oot nyt muuttunut koman vakavammaksi, että sä oot niinku ihan oikea taiteilija ja artisti ja kaikkia muutakin, etkä haluaa enää laulaa seksistä. No en mä tiedä sillä tavalla, että en mä oikeastaan koskaan kyllä seksistä laulanut, että se on kyllä... Se niin hanuri ei ole seksiä. No ei vaan... Eikä sukkula Veenuksen. Sä näet sen sillä tavalla, sä voit ajatella sen näin, jos sä haluat. Mä oon kieroutunut. Niin, mutta ihan siis hauskalla supisuomalaisella tavalla tollakin. Mä oon viihdyttäjä ja se siitä. Ja kiihdyttää. Samoja kysymyksiä aina. Meillä on mielikuvituksettomia tyyppejä, että me ei osata kysyä mitä erikoista, mutta koska tässä nyt on tämä seksi aiheena, siksi me kysellään tästä asiasta vähän enempi. Ja nyt sä haluat laulaa semmoisen kappaleen kuin Tee se itse mies. Tarkoittaako tämä, että pitää talo tehdä vai? Et enää haluu viihdyttää. Kyllä se on todellakin niinku remonttireiskoista tehtyjä juttuja, että on tuolla sitä, että rakennetaan talo tai... buduaaria tai kaikkea muuta mahdollista. Tämä ei tarkoita sitä, että pitäisi lähteä tuonne tumputtaa nurkan taakse. No ei, tai ihan kuka sä haluat. Souvat. Eli taas, voidaan tulkita monella tavalla. Se on hienoa taidetta, kun jokaiselle jää mielikuvitukselle varaa, että rakennetaanko taloa vai lähdetäänkö nurkan taakse. No niin. Okei, Kikka. Ja nyt sitten tulee tämä kaunis laulu, Tee se itse mies.